Hyvää päivää ja tervetuloa seuraamaan Eivin toista webinaaria. Tänään keskustellaan aiheesta, miksi vuokralaiskokemuksella on merkitystä. Minun nimeni on Ville Luukkonen Eiviltä ja mukanani tänään studiossa on Kojamolta asumisliiketoiminnan johtaja Janne Ojalehto. Moi. Tervetuloa. Kiitos. Ja Joo Groupilta kaupallinen johtaja Heta Kärki. Tervetuloa. Mukava olla täällä. Mukava, että pääsitte molemmat paikalle. Ja tosiaan kun keskustellaan vuokralaiskokemuksesta, niin vuokralaiskokemuksella me tarkoitetaan sitä, että kuinka edetään peruspalveluita pidemmälle ja luodaan merkityksellisiä ja kiinnostavia kohtaamisia asukkaan koko asumispolun varrella. Ihan ensimmäisenä, vaikka Janne, minkä takia sä koet, että asumiskokemuksella on nykyään enemmän merkitystä kuin aiemmin? No kyllä siinä varmasti niin kuin yksi isoin tekijä tietenkin on se, että kilpailuhan on lisääntynyt valtavasti. Vuokra-asuntoja on tarjolla tällä hetkellä aika runsain mitoin ja se tarkoittaa, että pitää pystyä erottumaan. Ja kyllähän siinä erottautumisessa se asiakaskokemus, vuokralaiskokemus korostuu, että tämä on ainakin yksi iso tekijä siinä. Mä komppaan täysin Janne ja ehkä voisin nostaa vielä sen näkökulman, että minkä takia niistä nykyisistä asukkaista on tosi tärkeää pitää huolta, on myös kustannukset. Että on halvempaa pitää nykyiset asukkaat kuin jatkuvasti hankkia uusia asukkaita. Ja sitten ehkä toinen semmoinen tässä ajassa korostuva asia on se, että me ollaan nähty viime aikoinakin aika semmoisia räikeitä esimerkkejä siitä, kuinka huonot asukaskokemukset vaikka sosiaalisen median kautta päätyy tuonne valtamedioihin. Ja siinä vaiheessa, kun Helsingin Sanomissa tai jossain muussa kerrotaan huonoista asukaskokemuksista, niin ei ole mitään väliä, kuinka hieno logo ja millaiset mainoskampanjat sulla on. Että sen maineen korjaaminen on todella, todella haasteellista. Tämä on semmoinen, niin mikä korostuu tässä ajassa ja siinä vaiheessa, kun se maine menee, niin uusien asukkaiden hankinta vaikeutuu. Toi on tosi hyvä pointti. Sosiaalinen mediahan muuttaa hirveästi sitä, että minkälaisia odotuksia asukkailla on ja vuokralaisilla on. Sä mainitsit kanssa, että kilpailu on kovaa ja olet pidemmän aikaa toiminut Lumo-brändin parissa. Miten koette, että asukkaiden odotukset on muuttuneet sit viime vuosina? Kyllä. Ne on muuttunut aika paljonkin. Me itse asiassa tehtiin semmoinen aika mittava, laaja asukastyytyväisyyteen ja asiakaskokemukseen liittyvä tutkimus vastikään. Ja kyllä siellä selkeästi niin kuin meidän puolesta puhuu se, että me pystytään hyvin laajasti tuomaan se meidän tarjoama esille sillä tavalla, että meiltä on niin kuin helppo vuokrata, meidät on helppo löytää. Meidän puolesta puhuu se, että me ollaan iso toimija. Meiltä löytyy hyvin erilaisia asuntoja, erilaisia vaihtoehtoja asiakkaille. Ja sitten se, että me kyetään siellä asumisen aikana hoitamaan ne pienimmätkin asiat hyvin ripeästi ja läpinäkyvästi kuntoon. Sillä on iso merkitys. Jos miettii, että miten se on muuttunut vaikka 10 vuotta sitten, kun katsotaan tätä bisnestä, niin kaipa se on muuttunut sillä tavalla, että silloin jonotettiin asuntoja ja nykyään me palvellaan asiakkaita. Meillä on timanttinen myyntikoneisto, joka hakee koko ajan uusia liidejä. Kyllä se on niin kuin, se toimii markkinataloudessa nykyään niin. Ja meidän pitää olla siinä tosi hyvin hereillä ja tuottaa parasta palvelua, että me saadaan asiakkaat pysymään. Kyllä. Esimerkiksi tuo verkkokaupan kasvu tuntuu, että sekin on jo muuttanut niitä odotuksia meidän alalla, että ihmiset vaatii vaikka digitaalisilta palveluilta tosi saumatonta kokemusta ja nopeutta ja semmoista sujuvuutta ja ylipäätänsä sieltä palvelulta semmoista kokonaisvaltaisuutta ja niin kuin huolettomuutta. Mutta sitten yksi asia, minkä koen ehkä niin kuin siinä asukaskokemuksessa tässä ajassa korostuu, niin on semmoiset ihmisten tosi perustarpeet, semmoiset meidän niin kuin fysiologiset tarpeet, turvallisuuden tunteen tarpeet, yhteisöllisyyden
rakkauden tarpeet. Jos mietitään että Maslowin hierarkiaa, niin siellä ihan pohjalla olevat tarpeet. Et esimerkiksi turvallisuuden tunne on semmoinen, mikä kaikissa tutkimuksissa nousee niin kuin esiin, että ihmiset kaipaa sitä asumisessa ja siitä pitää asukaskokemuksessa tosi hyvää huolta. Ei ehkä ole niinkään muuttunut, mutta ehkä korostuu juuri tässä ajassa se tarve. Samaa mieltä Hetan kanssa tästä, eli tämä turvallisuusnäkökulma on korostunut meilläkin. Muun muassa vastuullisuuskyselyn kautta saatiin siitä palautetta ja se koetaan erittäin merkittäväksi tekijäksi, joka edistää sitä asuinviihtyvyyttä, hyvinvoivia asuinympäristöjä, hyvinvoivia yhteisöjä. Erittäin tärkeä näkökulma. Kyllä. Ja jos se turvallisuuden tunne horjuu, niin sillä on merkittävät seuraukset, että kyllä ihmiset sitä aika nopeasti muuttaa pois, jos se perustarve horjuu. Pakko kysyä tähän väliin, että mittaatteko te jollain tavalla sitä turvallisuuden tunnetta sitten? Varmasti teette paljon asiakastyytyväisyysmittauksia, niin seuraatteko te sitä kehitystä siinä turvallisuuden tunteessa sitten tällä hetkellä jollain tavalla? No meillä se kyetään tämmöisen niin kuin NPS-kyselyn kautta, mikä on jaettu eri osa-alueisiin, niin sieltä me kyetään poimimaan siitä massasta tämmöiseen turvallisuuteen, häiriöihin, muihin liittyvät asiat. Eli sillä tavalla seurataan. Ja se on yksi iso osa, tärkeä mittari meidän isännöitsijän työssä. Eli miten sen oman portfolion tai oman kohteen asumisviihtyvyys ja sitä kautta turvallisuus voi. Joo, sama asia. Meillä on tiettyjä väittämiä vaikka meidän asiakastyytyväisyyskyselyissä, että onko taloyhtiö viihtyisä, onko se yhteisöllinen. Ja ei muistaakseni suoraan sanoa, onko se turvallinen, mutta niistä voidaan sitten tehdä johtopäätöksiä. Niin voi poimia sieltä. Ja seurataan just tosi tarkalla silmällä vaikka häiriöilmoituksia ja puututaan niihin. Okei, selvä. Herkästi. Miten sitten, minkälaisia riskejä te koette olevan olemassa siinä, jos ei priorisoida vuokralaiskokemusta? Mä mainitsin jo tämän niin kuin mainehaitan, niin se nyt on yksi semmoinen riski ja tämmöisenä brändi-ihmisenä se on itsellä aina vahvasti mielessä, mutta ehkä niin kuin merkittävin riski on se, että kun asukaskokemus on huono, silloin asiakastyytyväisyys laskee, meidän vaihtuvuus nousee, meidän kustannukset kasvaa. Tällä alallahan suurin osa operatiivisista kustannuksista liittyy siihen vaihtuvuuteen. Asiakas muuttaa pois, meille tulee mahdollisesti tyhjiä kuukausia, meidän pitää markkinoida, meidän pitää hankkia uusi asukas. Niin suurin osa kustannuksista liittyy siihen, eli asiakastyytyväisyyden huonontumisen kautta vaihtuvuuden nousu ja sitä kautta sitten kustannusten nousu. Ja sitten täällä on paljon niin kuin muitakin vaikutuksia, että mä koen, että niin kuin brändi just huononee, työntekijäkokemus huononee, kaiken tämän myötä ylipäätänsä yrityksen arvo ja kyky uudistua heikkenee. Onhan siitä tehty paljon tutkimuksia, että ne yritykset, jotka panostaa asiakaskokemukseen, niin ne kasvaa nopeiten. En mä tiedä, minkä takia tämä sama ei pätisi myöskin vuokra-asuntoalalla. Kyllä, Heta siinä tyhjensi pajatson aika lailla. Juuri näin. Eli vaihtuvuushan siellä kasvaa ja tyhjäkäynti lisääntyy, se on kallista. Mä oon täysin samaa mieltä tuosta brändin maineen kärsimisestä sitä kautta ja kyllä se silloin se tunnettuuden rakentaminen ja uusia asiakkaiden houkutteleminen käy vaikeammaksi, että ehdottomasti se asiakaskokemukseen, asuinkokemukseen panostaminen lyhyellä ja pitkällä aikavälillä on se paras tapa tehdä hyvää liiketoimintaa. Yes. Te molemmat sekä Joo Group että Lumo teette paljon markkinointiviestintää. Teillä on näkyvät brändit ja panostatte paljon asumiskokemukseen. Miten sitten, jos ajatellaan positiivisen kautta, niin mitä konkreettisia hyötyjä olette nähneet siinä, että panostetaan asumiskokemukseen? Meillä oikeastaan semmoinen niin kuin viimeisin mun mielestä merkittävä, näkyvä muutos, mikä me saatiin aikaan, niin me
parannettiin huomattavasti meidän yhteydenpitoa ja yhdessä tekemistä meidän huoltoliikkeiden kanssa. Ja se on näkynyt suoraan meidän asiakaspalautteessa. Se on valtavan hienoa huomata, että miten nopeasti me pystyttiin saamaan vaikutus aikaan siellä. Ja tuossa kun Heta mainitsi sen henkilöstön ja henkilöstön sitoutumisen, niin ne onnistumiset on myös luonut sitten semmoisen mukavan positiivisen kierteen, jossa ihmiset kokee, että työllä on merkitystä, mä voin vaikuttaa asioihin ja huoltoliikkeet onnistuu työssään, asiakkaat kiittää. Siinä on monta niin kuin tämmöistä hyvää efektiä, mutta se on ehkä viimeisin. Toinen varmaan siellä taustalla isosti vaikuttava tekijä on tuo meidän Lumo-palvelukeskus, jossa menee tuhansia kontakteja joka kuukausi läpi. Ja kyllä siellä tietyn tyyppinen niin kuin toiminnan kehittäminen on luonut meille mahdollisuuden palvella asiakkaita nopeammin ja sujuvammin eri kellonaikoihin. Ja sillä on ollut myös välitön vaikutus ihan sitten tämmöisiin niin kuin vasteaikoihin ja sitä kautta positiivisen palautteen määrään. Yes. Se oli hyvä nosto toi huoltoyhtiöt, koska yksinhän me ei sitä asukaskokemusta teette Lumolla tai me Joolla pystytään niin kuin täysin hallitsemaan, vaan kumppanit ja erityisesti huoltoyhtiöt, mekin ollaan havaittu heidän roolinsa siinä, se on tosi tärkeä ja sitten totta kai laajemminkin naapurustot, naapurit ja ihan vaikka naapuritalot laajemminkin naapurustot, niin niillä on tosi iso merkitys siihen asukaskokemukseen. Vaikutusmahdollisuudet niihin on joskus on paremmat, joskus huonommat, mutta Niin, se on ihan totta, tosi hyvä pointti, että moni tollainen asia, jotka ei ole teidän niin kuin suoran vaikutuksen alaisia, niin vaikuttaa siihen kokemukseen tosi paljon. Ja kyllä. Tietysti mitä me Eivin puolesta nähdään, niin just nimenomaan se kun pitää ottaa huoltoyhtiöyhteyttä tai maksaa vuokraa tai vastaavaa, mihin mahdollisesti liittyy kolmas osapuoli, niin niissä yleensä syntyy sitten ne kitkakohdat, jotka joko muodostaa sen hyvän asukaskokemuksen tai huonon kokemuksen. Miten sitten laajemmin, kun asetetaan vuokralainen keskiöön, niin miten te koette, että missä vaiheessa koko kiinteistöala on tämän teeman osalta? Vasta niin kuin alkutaipaleella vai jo pitkällä ja mihin tällä aikajanalla laittaisitte tai edistymisjanalla teidän oman organisaation? No mä oon vielä alalla ehkä aika ruuki sillä lailla, että 4 vuotta ollut Joolla ja katson aika Joon näkökulmasta asioita, mutta ehkä fiilis tästä vuokra-asuntoalasta verrattuna moniin muihin aloihin on se, että me tullaan asiakaskokemuksessa pikkusen jälkijunassa, mutta sitten ihan tässä viime vuosina, kun kilpailu on ollut aika kovaa, niin näen, että ollaan alalla otettu myös aika isoja harppauksia, kehitysaskelia vaikka digitaalisten palveluiden kehittämisessä. Hyvää kehitystä on kyllä tapahtunut ja toivon tapahtuvan tulevaisuudessakin. Jos mä mietin Joota, niin no mun oma taustani ennen kuin mä tulin kiinteistöalalle töihin, niin mä olin hotellialalla töissä. Markkinoin luksushotelleja. Ja siellähän asiakaskokemus on ihan ykkösprioriteetti ja pureudutaan niin kuin tosi paljonkin niihin asiakaspolun eri vaiheisiin. Ja lähtökohta siellä oli aina, lähdettiin miettimään, että minkälaisia tunteita me halutaan, että ihminen tuntee missäkin asiakaspolun eri vaiheissa. Ja sitten kun mä tulin töihin kiinteistöalalle, niin pyrin tuomaan tätä ajattelua myöskin meille Joolle. Et me ollaan pureuduttu aika tarkasti niihin asiakaspolun eri vaiheisiin ja mietitty, että no tässä vaiheessa, kun asiakas nyt haluaa nopeasti saada sen asunnon, niin minkälaisia tunteita me halutaan luoda. Entä siinä vaiheessa, kun se asuu siellä ja joku asia menee kodissa rikki, niin minkälaista tunnetilaa me halutaan, että se asiakas kokee. Ja tämä on vaikuttanut tosi paljon vaikka meidän niin kuin asukasviestintään ja
ja kaikkea, että me oikeasti mietitään vähän, että minkälaisia fiiliksiä me pyritään luomaan. Ja toki me ollaan nuori yritys, me ollaan pystytty ehkä monissa näissä asioissa ottaa niin kuin nopeita harppauksia. Meillä ei ole hirveästi semmoista kuormaa tuolla taustalla, mutta koen, että sitten joissain asioissa ollaan onnistuttu jopa olemaan edelläkävijöitä tässä ja vähän tekemään asioita uudella tavalla. Kiinteistösijoittaminen, mikä vahvasti vuokralla asumiseen liittyy, niin kaiketi se perinteisesti on keskittynyt aika paljon niihin kiinteistöihin ja kiinteistöjen ylläpitoon ja elinkaareen ja siihen, että niitä pystyy jollain aikavälillä sitten ehkä kierrättää jonkun kaupan kautta eteenpäin hankkimaan lisää. Kyllähän siitä on nyt vahvasti menty siihen asiakaskokemukseen. Ja se onkin mun mielestä erinomaista, että ne kaksi asiaa tietyllä tavalla pidetään vähän eri koreissa. Et toisaalla keskitytään siihen asiakaskokemukseen, sen kehittämiseen, vuokralaisiin ja sitten on erikseen se kiinteistökehittäminen. Lumo on sillä tavalla ollut edelläkävijä, että se oli ensimmäinen, joka lanseerasi verkkokaupan Suomessa vuokra-asumiseen. No nythän se on tullut kyllä kaikille se verkkokauppa. Monet toimijat on tuonut erityyppisiä lisäpalveluita. Oli ne sitten vaikka muuttamiseen, vakuuttamiseen, sähköön tai muuhun liittyviä. Nämäkin on semmoisia asioita, mitkä on aika helppo kopioida. Mutta sitten kun mennään tuohon tunneskaalapuoleen ja siihen, miten saa sen oman organisaation niin kuin viritettyä semmoiseen asentoon, että he aidosti haluaa palvella asiakkaita, haluaa ratkoa niitä hankalia tilanteita, joita tulee joka päivä vastaan, niin kyllä silloin aletaan puhumaan erottautumisesta. Me ollaan nyt tehty tämä sama harjoitus, eli käyty läpi se koko asiakaspolku alusta loppuun saakka ja tunnistettu sieltä ne kipukohdat ja sitten ne paikat, missä me onnistutaan. Ja jos laittaisi Joo-kodit ja Lumon vertailuun, niin meillä olisi varmaan, ne olisi aika erilaiset, koska me ollaan eri vaiheessa olevat yhtiöt ja varmaan toimintatavoissakin on eroja, mutta kyllähän se sieltä löytyy se tapa erottautua ja kyllä mun mielestä siinä se isoin murros ja muutos on menossa, että jos haluaa erottautua, jos haluaa kilpailla, niin ne asiat on pakko olla kunnossa. Ja täytyy sanoa, että itse vaikka näen, että Lumo on just monessa ollut edelläkävijä ja paljon totta kai niin kuin benchmarkannut teitä ja katsonut, miten te teette asioita. Että olette pidempään tehnyt asioita ja on silloin niin kuin, ei ole järkevää keksiä pyörää uudelleen. Mutta jos haluaa erottautua ja uudistaa tätä alaa, niin sitten mun mielestä meidän niin kuin kaikkien alan tekijöiden pitää vähän niin kuin katsoa muualle kuin itseämme ja toisiamme. Että hakee sitä inspiraatiota ihan muualta. On se nyt sitten vaikka taiteista tai elämysalalta, tapahtuma-alalta, tieteistä, ihan jostain muualta. Että sieltä löytyy se niin kuin. Tuo oli tosi hyvä pointti, minkä sä nostit hotellialalta. Ilmeisesti teillä on molemmilla taustaa hotellialalta. Että siellähän asukas on aina keskiössä. Koetteko, että se on se suunta, johon myös sitten tätä vuokra-asumismarkkinaa tulevaisuudessa tullaan viemään? Että palvellaan vuokralaista samalla tavalla kuin hotellissa palvellaan vierailijaa. Niin, siinä varmaan niin kuin, siinähän on tiettyjä eroja. Toki niin kuin viipymä vuokra-asumisessa on huomattavasti pidempi kuin hotelliasumisessa. Hotellissa niitä kohtaamisia on kappalemääräisesti varmasti enemmän päivätasolla, mutta sen, minkä ainakin mä oon yrittänyt sieltä hotelliliiketoiminnasta tuoda tuohon omalle porukalle vuokra-asumisen pariin on se, että joka ikisellä kohtaamisella on merkitystä ja joka ikinen kohtaaminen pitää olla niin kuin mietitty, että mitä siinä ollaan ratkaisemassa ja mitä se asiakas meiltä odottaa. Että kyllä siinä on varmasti paljon niin kuin ammennettavaa siinä hotelliliiketoiminnassakin. Kyllä. Ja sitten Janne aikaisemmin totesi tuossa, että meidän alalla meillä on se kiinteistösijoittaminen ja sitten meillä on se palveluliiketoiminta ja näinhän se aika paljon onkin, mutta se, että miten me saadaan sitten nämä kaksi vielä paremmin niin kuin tavallaan yhdistymään tulevaisuudessa, Kyllä. koska ne on niin kuin kulkee
käsi kädessä, minkälaisia kiinteistöjä me tuolla kehitetään ja mietitään jo siinä vaiheessa tosi niin kuin asukaslähtöisesti, niin se on myös semmoinen ehkä niin kuin hyvä pohdinta. Se on hyvä pointti, kyllä. Kiitos tosi paljon teille hyvistä näkemyksistä ja vastauksista. Jatketaan seuraavalla kerralla siitä, miten rakennetaan erinomainen asumiskokemus ja mennään vähän enemmän teoriasta käytäntöön. Kiitos seuraamisesta.